Eli meillä on 100 subscriberia täynnä. Kiitoksia siitä. Kiitoksia kaikille, jotka olette jaksanut olla mukana, vanhoille ja uusille subscribereille. Meitä nyt rupeaa olemaan pienen naapuruston verran. Family on kasvanut oikein hyvin. Edelleenkin voi lähettää niitä toivebiisejä, mutta pienenä muutoksena tulee se, että teidän pitää jakaa ja tykätä niistä edellisistä toivebiiseistä, että mä teen ne. Sen takia, koska meitä rupeaa olemaan jo pikkasen enemmän nytten. Ja uutena juttuna on kaveri ehdotti, että fanipostia pystyisi lähettämään. Mä olin eka sitä vastaan, mutta sitten ajattelin, että joo, laitetaan vaan osoite tonne alas ja voi lähettää fanipostia ne innokkaimmat fanit ja kaikki. Kiitoksia, kun olette jaksanut seurata ja tykätä ja jakaa. Kiitoksia siitä.